Tiinan kanssa käymään nyt lenkillä. Kattelkaa tuota ruokaa. Vaikka välillä, että jos se olisi vaikka valmis. Joo. Olkaa kiltisti. Moikka! Moi moi! Moi moi. Moi moi. Muista käyttää korttia. 6.5 hours later. Joo, mihinkään ne muijat häippäs? En mä tiedä, tuntuu aika pitkältä lenkiltä, ne on ollut jo aika kauan tuolla. Sekä taas luurista. Ootas nyt, joo. Tässä on se jäljitin päällä. Niin Et ikinä arvaa. Tää on mennyt paikalliseen baariin. Ei jumalauta. Voi perkele. Lenkillä. Niin. Paikallisessa baarissa. Eikä lähdetä käymään. Kyllä meidän pitää lähteä käymään.